Joo, eli tämmönen modi tuli mulle smokiin. Ja tuossapa se näkyy sitten, se on smokiin R80TC. Ja tämä on niinku aloituspakkassa, siinä tullut sitten tankkina. Tankkina tullut tuo Mikro TFV4. Ja tästä tankistahan taattaa olla isompikin malli, mutta tämä on semmoinen mikrokoon. Ja siinä tullut sitten mukana kaksi tullut noita vastuksia, valmisvastuksia ja lasi. Sillä toisella lasilla saa niinku isomman tästä tankin koosta. Tämä tankki sitten täytetään näin pieltä päin. Ei tarvi ruoalla tuota tankkia aiheut tuolta reiästä täytellä. Tuosta, mikä on noin sivuuttaan tuolla. Tuon näköinen laitos on sitten. Tuommoinen kätten menevä sitten, ihan sopiva, mukavan kokoinen. Ei liian iso eikä liian pieni. Ja niitä vastuksia on tähän tankkiin saatavilla vaikka kuinka paljon. Minä en tiedä, että montako minä ihan sekaisin, kun minä netistä niitä katson, niin niitä on vaikka minkälaisia. Ja sitten on tietenkin on niitä RPA. Minusta niitä RPA-vastuksiakin, niitä niinku, mitä pystyy itse rakentamaan, niin niitäkin taas olla, oliko niitä 3 erilaista. Mutta hirveästi siihen on niitä. Tuolla on tuota ilmansijätö. Haakkoja on tuolla allalla ja tuolla yläpuolellakin on. Ja tässä on 4000 mA sisäänrakennettu akku. Tämä on tämmönen paketti, että siihen ei tarvitse akkuja erikseen. Ja toimintoja tässä nyt on vaikka minkälaisia, mutta katsoo nyt tuota tärkeimpiä. Ja kolme kertaa kun napsatta, niin pääsee tänne valikko ja tästä näillä napilla, niin ettei ja taaksepäin pystyy näitä sellomaan. Tuolta pystyy katsomaan niin nuo vastukset. Steel, titanium, nikkeli. Eli nikkeli, teräs ja titaaniko se nyt on. No teräshän se taittaa tässä olla. Screen time tuota, että kuinka kauan se näyttö aina kerrallaan vielä. Mitä nyt jo tuosta ensimmäisestä. Tuosta niin siinä on se wattimoodi tai sitten wattene näkyy tai sitten lämpötilan, eli nui. Minä en ole sen pitänyt tällä wattia tällä systeemillä. Mutta tuossa nyt varmaan on nuo tärkeimmät toiminnot, mitä nyt tarvii. Onkaan tässä vaikka mitään, mutta tuolta sitten viimeisenä on tuo sammutus, power on off. Tuosta laitetaan pois ja sanon kuuppaa ja 1, 2, 3, 4 ja 5 lähtee vielä pieni. Ja sitten vielä mennään näppäilukkoon. Mutta hyvää vehettä mä on ja mitä on tässä käytellyt pari päivää, niin akku on kestänyt ihan koko päivä, mitä nyt on imutellut, niin hyvin on kestänyt, että ei sen puolue. Ja tämmönen paikka tosiaan lähetti mulle tämä kuin happyjuise.eu. Se taisi olla Virossa se toimipaikka niille. Tai ainakin nettikauppa, mistä ne lähettää näitä. Ja kiitos happyjuiselle tästä, että lähetitte testiin tämmösen. Ja toisen videon tien vielä, kun happyjuise lähetti sitten mulle vielä niin pari nestettä, mitä ne ei ole vielä lanseerannut, niin niitäkin testaillaan tuossa joku päivä. Tuosta näkyy vielä sitten Happy Juice sieltä sivulta, nettisivulta, että mitä siinä tullut sitten mukana vielä tuossa aloituspakkauksessa. 89,50 on tämä hinta. Tämä toimii ihan hyvin kyllä ja minä en niin kovilla teholla tätä ajaa kuin ei pysty. Ruppee ryvittämään. En tiedä johtuuko sellaista nesteestä vai mistä, mutta vähän semmoset isommat ottaa, ne ruppee niin saatanasti ryvittämään.
pitää sitä häppiusta kysyä, jos ne lähettäis sen RPA pohja tai sen vastuspohja, että pystyis siihen rakentamaan sitten itse niitä, niin sillä kun jotenkin tuntuu, että niillä on vaan se ihan erilaiset ne höyryt, kun te rakentelilla on niihin RPA pohjiin, että tota mä valaamisvastuksen tuntuu, että se on, en minä tiedä. Joten ne tuntuu, että ne ei ole ne höyryt kyllä, tai ei ne olekaan. Minä oikein sinällä en tykkää noista valaamisvastuksista. Mutta ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.